Reilas onnikka kuski lippaan vetäisi, niitä ja näitä lämpimikseen rupatteli. Jännitys kasvoi, kun vihdoin lähdettiin seuramatkalle, jonka kustasi apulehti. Ristikoita täytin 2,000, aikaakin kului puoli vuosisataa. Vaan sittenpä tärppäs ja kunnolla tuli ulkomaanmatka, yöt luksushotellissa. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä tanssataan. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä humpataan. Ontikassa tuli jo vähän otettua, opaskin uhkaili jopa poliisilla. Välillä laulettiin oikein porukalla, parikin värssyä, rivoja lauluja. Perillä väsyneet ulos kannettiin, parille jopa sydän hieronta annettiin. Minäkin siinä mukana touhusin, Liperin likkaa teko hengitin. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä tanssataan. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä humpataan. Mahtavat pidot meitä odotti. Isäntänä oli, no Ilkka Hemminki. Kivikasvot hauskin meitä viihdytti. Sitten lauteille syöksyi illan orkesteri. Kuuran kukkaan soittaneet ei vaikka vaadin, tuli hummani hei. Tuli Pauli Ankkaa ja Annikki Tähteä. Sitten tuli aamu ja piti kotia lähteä. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä tanssataan. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä humpataan. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä tanssataan. Tervetuloa hotellihelpotukseen. Tänä iltana täällä humpataan. Heteka narahtaa ja Joosep parahtaa. Mitä ihmettä siellä oikein touhutaan? Raimo se siellä on pinnokosilla. Ajaha. Ylen hiljasta on vanhan kodissa. Kaikki muut asukkaat pötköttävät kopessaan. Raimo viihdy ei Höyhesaarilla. Ei. Unissansa humppaa pyjamassaan. Unissansa humppaa tohveleissaan. Muista etten herätä unissaan. Tanssaa vaan, hohojaa. Ulos tanssaa, oven raosta. Rypee ojassa, rypee toisessa.